Nyt erikoiskokeelle 9. Tätä ennen ajettiin tietysti järjestyksessä EK8, jossa nopein oli Dani Sordo. Voitti Sebastien Loebia 2,7 sekuntia ja nousi jo 7,3 sekunnin päähän ranskalaisesta tallikaveristaan. Tässä tuttu paikka Saksan MM-rallista. Hiukan ton paikan jälkeen mennään sellaiselle hyvin huonokuntoiselle osuudelle hetkeksi aikaa. Tästä näin kun vähän edetään. Loeb pystyy kuitenkin vastaamaan tällä EK:lla. EK:lla 9 ajaa 9.55,7 ja on taas 3,5 sekuntia Sordoa nopeampi. Jari-Matti Latvala jatkaa hienosti ja on EK9 kolmanneksi nopein. Jättää Ožieria tasan sekunnin. 200 yli nypyn. Vasen 2. Heti oikein 1 yli pitkän nypyn Kirraa. No joo, ihan hyvä taistelu päällä Mikko ja Ožierin kanssa, että eihän on Loeben ja Sordon vauhtia, ei ole mitään asiaa, että menee niin kovaa, varsinkin ne menee kovaa, jos leikataan, että tunnutaan jäävän aina leikkauksissa päin vielä enemmän. Latvala on selvästi saanut lisää itseluottamusta Jyväskylän voiton jälkeen ja se näkyy myös Saksan asfaltilla. Ožier jää jo tosiaan tällä pätkällä lisää sekunnin ja nyt Latvalan ja Ožierin välinen ero 7,7 sekuntia. 150. Oikein täys 250. Huomio. Oikein täys jarru 100. Vasen hidas risteys. 8. Pitkä vasen loiva. 8. Oikein hidas risteys. Takaviisto. Ja näin tullaan tähän paikkaan, josta siis vähän tämmöiselle pienemmälle osuudelle. Hirvonen jää jälleen tallikaverista ja jää todella paljon. No joo, kyllä se tiellä roikutaan, mutta vähän ollaan jääty koko ajan. Et ei ole vaan semmoista niinku viimeistä luottoa vetää. Et joitain paikkoja, mitä viime vuonna vettiin täysiä, tai pari vuotta sitten, niin ei luota autoon, nyt se pysyy radalla ja sit se tahtoo vähän luistaa. Et ei nyt ole vaan semmoista luottoa, mitä pitäisi. François Duval on erikoiskokeen 5. nopein, mutta hän häviää esimerkiksi Latvalalle 1,5 sekuntia. Ei ole Duval enää siinä loistossa, mitä oli joitakin vuosia sitten. Ja Matthew Wilson viikkailee tässä. Hän putosi Kimi Räikkösen taakse erikoiskokeen 8 jälkeen, mutta nousee jälleen sijalle 7 Kimin ohi tämän EK:n päätteeksi. Ja selitys tulee tässä. Jatkuu vasen 3, 20, tiukka oikea 1, 30, nypyltä tosi tiukka vasen 1 risteys tilaa, 100, oikea 6, 120. No jaa, ei tullutkoon tässä inkaarissa sitä selitystä, mutta Räikkönen ajaa joka tapauksessa tällä EK:lla hiukan ulos ja menettää siinä aikaa ja putoaa jälleen 10 sekunnin päähän Matthew Wilsonista. Siinä se selitys tulee. Tää pitää laittaa jotenkin paremmin. Joo. Vasen 2 täys, 30 tuplahuomioon takavinen vasen 1. 30. Petter Sulber tulee Wilsonin ja Räikkösen perässä huimaa vauhtia ja on Räikkösestä tänään reilun puolen minuutin päässä tämän EK:n jälkeen ja on jo selvää, että pitkän Panzerplatten päätteeksi Sulber tulee nousemaan Wilsonin ja Räikkösen ohi.